Kevät 2022 on täällä ja niin on myös kaikki uutuusherkut. Tähän on ehkä myös hieman ripoteltu jotain, mitä on tarkoitettu kesälle. Muista pistää peukut pystyn tälle videolle, jos te tykkäätte herkkujen maisteluvideoista. Te olette varmaan huomannut, Suomitubessa videot on vähentynyt tosi paljon. Mutta jos te haluatte vielä nähdä näitä, niin peukut pystyy ja muista myös tilaa kanava. 40% mun katsojista ei ole tilannut mun kanavaa. Korjaa tämä vääryys. Klikkaa sitä alhaalla. Ja ensimmäisenä herkkuna on minä! Mua pelottaa, että nämä on kuivia, mutta mä en manifestoi sitä. Mutta jos mä sanon ton, niin mä vähän niin manifestoin sitä. Mutta Fazer on julkaissut tämmösiä gluteenittomia keksejä. Ja kun mä kysyin, että mitä te haluaisitte, että me maistetaan tässä kevätherkkujen maisteluvideossa, niin nämä Patiksen ja Dumlen makuiset gluteenittomat keksit mainittiin useamman kerran. Ja jotkut gluteenittomat jutut saattaa välillä olla vähän kuivia, mutta ei kaikki, koska meillä on herkkujen maisteluissa ollut välillä tosi hyviä gluteenittomia juttuja. Mm. Niin nyt testataan näitä molempia ja katsotaan, onko ne worth it. Nää näyttää mun mielestä tosi hyviltä ja meheviltä. Ja katsokaa tätä pakkausta. Tässä on tosi tällainen niin kuin hieno, vahvi pakkaus. Niin, voisi laittaa tolleen esille. Että se voi laittaa tälleen esille. Ja siis tää tuoksu, sinä haistaa ja pätkikselle niin kuin kaukaa. Siis tosi paljon. Kippis. Kippis. Mä luulen, että se taittuu silleen hitaasti. Pehmeesti. Mikä kaupan keksi tekee silleen? Mä olin kuin kupillisen kahvia. Sitten mä pureskelin pahvia. Me ei voida puhua noin. Voidaan, se on totuus. Pätkis ei välttämättä ihan sytyttänyt, mutta testataan tätä. Kato, tästä tuli vähän pehmeämpi. Joo. Tässä Dumle, on Dumle. Sitkeyttä. Hetkinen. Okei, tää Dumle on kind of on to something. Jep, mutta kun puhuttiin näiden sit tarjoilusta, että on tosi hieno, kun tässä on tää pahvinen juttu. Mut siis eihän ne voi pistää kahvipöytään tarjolla, kun joku aivastaa, niin nää muuttuu vaan tommuksi ja tulee semmonen piiri. Koska mä en koskaan varmaan maistanut mitään näin kuivaa. Mä sain idean. Pakko myöntää, ne on vähän kuivia, mutta esimerkiksi mun mielestä Fazerilla on semmosia, jotka on vähän kuppikakun näköisiä. Mm. Ne on ihan superkosteita ja ne on gluteenittomia. Niin, mulla tuli idea. Nää pitäis pistää ennen, just ennen tarjoilua, ihan hetkeksi mikroon. Mieti, kun se ihan vähän silleen niinku pehmenis. Ihan superhyvä, koska mä haluan antaa propsit Fazerille siitä, että mä voin kuvitella, että gluteenittomia tuotteita ei ole välttämättä niin helppo toteuttaa. Jep, joten on kiva tällaista tunnetuista bändeistä. Tehdään tällaisia gluteenittomia versioita. Oikeesti kivan näköisiä. Ja silleen, mä tykkään siitä, että yleensä gluteenittomat keksit tai mitkä tahansa tarjotaan, on aina semmosia pienempiä. No tykkää semmosia pieniä kärpäsen niin paskoja. Niin nää on oikeesti kunnon keksin kokoisia. Ja pakko sanoa, pätkis, ihan pätkiksen makunen, oikein niinku kunnon minttuisa. Ja Dumle, tosi dumleisa. Dumlen koostumus tuossa seassa tosi hyvä. Et vaikka nyt ei ehkä ollut silleen oma suosikki, niin suosittelen tarjouluehdotuksena lämmittää näitä hetken. Koska mä veikkaan, että silleen ne vois oikeesti olla silleen melko nannoja. Jep, mutta maku oli silleen, että se oli mitä luvattiin, joten mä annan. Ja kivat pakkaukset, niin. Nää on mun mielestä tosi söpöt. Joten nää saa 2/5 multa. Mä annan kans 2/5. Koska silleen ei nyt ehkä välttämättä ole tarvetta itselle, tiedätkö, ostaa niitä uudestaan. Mm. Eikä ole niin oma juttu. Ei monet ihan, tiedätkö, perustuotteetkaan oo. Mutta ehdottomasti mun mielestä kokeilemisen arvoisia. Siirrytään hetkeksi kesäisiin tunnelmiin. Kesäinen trooppinen biisi soi taustalla. Me jammaillaan. Ai ei. Siis puhutaan kesästä. Joo. Kesä, makaat ilmastoinnin edessä ja toivot vain, että tämä tuska loppuisi joskus. Joo, se on kivottavaa. Tää on Tutti Frutti Sunny Fruits Pussi. Makuina täällä on muun muassa persikka, vadelma, päärynä, sitruuna, appelsiini, mandariini, nektariini, olet sinä, mutta minä. Tosta vois tehdä tietenkin semmosen uudelleen versio, että sit olis nyt TikTok-tanssi. Okay. Mä avataan tää kattikun. Mä olin jo vanhan tohon. Me tehdään taas perinteinen tällaisten ison
tää on asia, mitä mä oikeesti vihaan yli kaiken. Katsokaa, mitä Janne avasi tämän bussin. Juuri niin kuin se kuuluu avata. Toi on maailman miten hirveen sä avaa asia. Sen? Se, jos se me nyt pienet... tässä podcast-jaksoa, niin tää olisi maailman vituttavin asia. Tässä on tämmönen kolo. Sä voit ottaa minkä tahansa makeiset, että tekee siihen tämmösen aukon, jos se on silleen näin ja tonkimaan sieltä. Nyt ne kuivuu. Me tehdään perinteinen juttu, me maistetaan näitä kaikkia ja palataan teille ihan pian. Mä en yleisesti ottaen pidä hirveästi karkista, mutta on muutamia karkkeja, joista mä tykkään. Mutta tänä vuonna sulla on ollut kyllä karkkibuumi. Niin on, koska nyt musta tuntuu, että markkinoille on alkanut tulla semmosia karkkeja, joissa on oikeanlainen koostumus. Mm-hmm. Koska mua hedelmäkarkeissa eniten ärsyttää sellainen huono koostumus. No mikä se oli näiden koostumus? Ja mä sanoisin, että tässä ollaan hyvin lähellä sellaista täydellistä koostumusta. Okei, okei. Koska mä tykkäsin näistä tosi paljon. Yhtiä niin kuin parhaita tällaisia hedelmäkarkkeja koostumuksensa puolesta. Ja maut erittäin kesäisiä. No te tiedätte minut. Kaipaan aina karkkipussiin jonkun pienen chocopumban. Täältä en löytänyt chocopumbaa, joten siitä lähtee piste. Siitä toisaalta tulee taas piste, että tässä ei ollut yhtäkään mustaa karkkia. Koska mustat karkit ei kuulu hedelmäpussiin, toisin kuin suklaa luonnollisesti, niin... Niin, koska suklaa varmistetaan kaakaasta, kaakaan puu, ja kaakaapuun vieressä voi olla sitruunapuu. Niin. Oletteko miettinyt sitä? Just kun tässä ei ole sitä suklaata, niin tää on sellainen pussi, mitä mä en välttämättä ostaisi itse uudelleen. Mutta sä voisit viedä sen johonkin juhliin. Mutta voisit viedä sen johonkin juhliin. Grillijuhliin kesällä sä voisit viedä sen tuomiseksi. Eikö tää on oikeesti silleen, tiedätkö, että jos olis se juhlat, niin sille täytyy olla suklaata. Mä voisin viedä patterin maitosuklaa, joka on aina oikea maitosuklaa. Ja sit mä voisin viedä tämän pussin silleen, että ne, jotka sitten on silleen, aina vähän suklaata. Sit mä oon silleen, että no, ootko saanut monta kutsua kesän mökkireissuille jo? Mä oon se ykkäs kutsu. Mä myös. Jos kesä olis karkipussi. Koska mulla pitää olla käsikirjoitettu. Mäkään. Jos anaali olis karkipussi. Niin se olis tää. Jos kesä olis karkkipussi, se olis tää. Eli kun mä syön näitä, niin mä kuvittelen itteni semmoselle vähän niinku kuoppaiselle mökkitielle, jos on tiedätkö vähän oksii siinä tiellä ja se heinää vähän kasvanut liikaa ja horsmat kukkii niillä reunoilla. Ja sit sä tiedät, että kohta sä pääset mökille, sä pääset laittaa saunan päälle, grillimakkara menee grilliin ja sit sä oot menossa iltauinille ihanassa ilta-auringossa. Mut niin sit on semmonen kun sä saat mökille, sä oot unohtanut mökin avaimen. Ei, älä tilannut tätä mun mielikuvaa. Niin, tiedätkö, sä syöt tätä siinä matkalla, sä syöt tätä kun sä lämmität saunaa, sä syöt kun sä grillailet, sä syöt tätä laiturilla uinin jälkeen. Tää on ihan täydellinen kesäpussi. Pussi tai pussi clean, pussi fresh. Mä taas on silleen, että mä haluaisin käydä vähän salmiakkiä. Jokaisessa pussissa ei voi olla salmiakkiä, jokaisessa pussissa ei voi olla suklaata. Ja niitä kaikkia, mä ymmärrän sen, joskus tarvitaan vain hedelmäpusseja. Ja tässä noiden karkkien maku on tosi hyvä. Ne vähän muistuttaa mua hyvää makumaasta hedelmäkarkeista. Ja ne on mun lemppareita itsellä. Niin sen puolesta mä annan tälle 5/5. Erittäin hyvä työtä, Fatser. Me kaikki tiedetään, että mulla on beefiä näiden Royal patukoiden kanssa, koska mä en ole ikinä tykännyt näistä. Nää on mun mielestä sellaisia, jotka ei ikinä katoa siitä kassan vierestä, kun sä meet käymään ruokakaupassa. Nää on aina siinä ja sä näet, että yhtäkään patukaa ei otettu. Siis onko se joku kirsikka juttu tässä suklaassa vai miksi mulla on joku sellainen mielikuva? Näitä Royal patukoita on tosi paljon eri makuisia. Ja nyt miksi mä otin sen tähän uutuusherkkujen maisteluun on se, että Royal uudelleen brändättiin täysin. Ne muutti pakkauksen, siinä on sama ikoninen punainen sävy, mutta niiden ilme ja mun mielestä muotokin on jopa vähän erilainen. Ja te suosittelitte mulle tätä Karpalo ja Rabea Crisp. Mä haluan olla graceful ja antaa tälle uuden mahdollisuuden. Ja tää muutoshan on siis vihastuttanut ja ihastuttanut. Onko tää vihastuttanut? No sen takia, kun se, siis se maku on muuttunut. Okei. En oo muuttanut siis mun mielestä ihan sitä niinku reseptiä siinä suklaassa. Sanottiinko syytä? En mä muista. No, toivotaan parasta. Lykkä til. Crispy on. On karpaloa. Karpaloa? No joo, vähän. Aika kiva tää karpalo mun mielestä tässä. Sille se ei liikaa, et se ei muuten peittää sitä suklaa. Mä oon jollut päänsä, että mä yritän maistaa sitä karpaloa. Haluatko sä muuta täällä muutama karpaloa? Okei. Joo. Se tippuu pesäisyys. Mun on edes tähän joku paskakikkana sun suusta. Siinä on puolet mun meikistä sanottu, että mä olisin pyyhkässyt näin mun perseen tähän. Tilannepäivitys, toi karpalo on nyt mun hampaissa kiinni. Ja se ei saa mua kovin iloiseksi. Sama.
Tämä oli hyvää mun mielestä. No siis, joo, mä tykkäsin siitä, että tuossa oli semmoiset, tietkö, tosi ohuet pikku pala. Niin tää on kiva semmonen vähän niinku naposteltava patukka. Ja mun mielestä toi karpalo ja rapea crisp on tosi hyvä idea suklaapatukalle, joten mä annan siitä ison plussan Royalille. Suklaa, joo, silleen hyvää, mutta mä oon enemmän niinku Fazer-suklaa kind of person, joten ei oo silleen, tietkö, mikään mun niinku supersuosikki. Mutta ei tää oo mitenkään hirveetä. Kyllä tässä oli vähän enemmän persoonaa kuin ennen mun mielestä. Et mulle itselle tää muutos on parempaan päin. Kehitystyötä on tapahtunut, kuten varmasti toivoimme jo viimeksi. Mä tykkäsin kans, tai sit sä sanoit, että sä et vakuuttunut tästä suklaamausta. Se on ihan so and so. Mä tykkäsin siitä. Mä tykkäsin tästä karpalon ja sit tommosen riisimuron yhdistelmästä. Mun mielestä se toimi tosi hyvin, koska karpalo, se on semmonen tahmanen ja sitkas. Ja sitten puolestaan sit tollaista riisimurasta, niin ne tuo semmoista rapsakkoutta. Niin tässä freshness oli mun mielestä hyvä yhdistelmä. Ja mun mielestä uusi ilme on tosi kiva. Se on sepä. Hyvä, siis silleen oikeesti onnistunut. Silleen not my favorite, mutta 3/5. Mä annan kans 3/5. Mun suu on liian täynnä makeaa ja hammaspeikot juhlii ja tanssii valssia tällä hetkellä mun kulmahampailla. Joten nyt tehdään niin pieni hyökkäys ja maistetaan jotain suopaista. Mulla on 2 Estrellan sipsiuutuutta, jotka mun mielestä molemmat kuulostaa ihan sairaan mielenkiintoisilta. Tää toinen on Sweet Chili. Ja Janne rakastaa Sweet Chili Dippiä. Kyllä, mä oon löytänyt sen nyt tässä viime aikoina. Ja sitten tää toinen on tällainen Super Crunch. Ja nää on cheddarin ja kermaviilin ja sipulin makuisia juustonaksuja. Joten nää kuulostaa ihan sikahyviltä. Niin kuulostaa. Ja mä rakastan sipsiä, eli sipsi on mulle kaiken kaikessa. Kohta ei enää tanssahtele hammaspeikot suussa, vaan seuraavaksi tanssahtelee suola-arvot mittarissa. Mä en oikein syödä mitään hyvää. Näistä tulee ihan mieleen Cheetos tästä muodosta. Oikeesti. Jenkki Cheetos. Oh. Nääkin on hyviä. Mä en yleensä tykkää tämmöistä sahalaisista sipseistä, mutta nää ei oo niinku liian semmosia sahalaita. Siellä on tarpeeksi pehmeitä. Kaveri, mä en oikein syödä mitään näin hyvää. Mä tarvin dippiä. Siis noi ei tyyliin edes kaipaa dippiä. Maista niitä. Onhan sun ilmeä. Ota vielä toinen, anna sen maun silleen viilin, jos on kielellä. Nää on täyteläisiä. Cheddar. Se on se kermaviili. Nää on ihanan täyteläisiä. Ja sipulikin maistuu. Eiks maistukin? Mä tykkään tästä koostumuksesta. Eiks se ihan kuin Cheetos? Ne punaiset, mitä me syödään jenkeissä. Vähän joo. Se on vähän niinku poikkeavanlainen perusjuustonaksuista. Mä tykkään siitä, että noi on tiiviimpiä. Normijuustonaksut on tosi ilmavia, niin noin oikeesti silleen niinku, et se ei silleen katoa sun suuhun kuin pieru saharaan. Niin kirjaimellisesti juustonaksut haisee pierulta, niin se ei vaan katoa sinne, kun et joku pieräsi sun suuhun. Vaan silleen, että sä saat oikeesti silleen pureskella sitä. Meidän täytyy mennä ostamaan dippiä. Kaipaaks me sun mielestä dippiä? Aina. Kaikki sipsit kaipaa dippiä. Mä tykkään näistä molemmista. Mä en yleensä tykkää sipsistä, mutta mä ehdottomasti sanoisin näille. Siis mä annan molemmille 5/5. Mä tykkään näistä molemmista tosi paljon. Mä en yleensä tykkää tämmöistä sahalaitaisista, mutta nää on ensimmäistä kertaa hyvät sahalaitaiset sipsit. Mä kerron teille. Nää just muutti mun maailmankuvan. Maailma on entisensä. Siis se maailma, mikä oli ennen kuin maistoin ekan tällaisen, on kadonnut ja mä oon toisessa universumissa. Menkää kauppaan, ostakaa näitä. Nää on aivan uskomattoman hyviä, sopivasti juustoa, ihana täyteläisyys kermaviilistä ja ripaus kunnon sipulijauhetta siihen päälle. Upea koostumus, ihan mielettömän hyviä. Aivan siis tajunnan räjähtävä 5/5. Ja valitettavasti nyt kun mä maistan näitä samaan aikaan noiden kanssa, totta kai nää switchilit jää vähän niin kuin niin olis. Nää on hyviä, mutta mä koen, että nää maistuu silti aika tietkö perussipseen. Eiks nää oikein semmonen tietkö niinku sour cream and onion tason perussipsi? Eikö oo? Eikö? Mun mielestä on. Silleen, nää ei oo mitenkään silleen sykähdyttäviä. Onks se terve? Onks se miten sun makuaisti? Ehkä noiden kautta. Mut etkö, mä haluan, että näissä olisi vaikka vähän enemmän makeutta. Tiedätkö, joku semmonen pieni potku, joka erottaisi nää muiden sipsien joukosta. Tää on halun niitä, se on niiden arvoinen. Hei, ne on mun mielestä oikeesti tosi hyviä. Ja mä annan näille 4/5. Ehdottomasti tuun ostaa uudelleen. Etenkin kiva, jos menee jonnekin vaikka kylään. Kesällä menee grillijuhliin. Sinne vaan viedät tän sipsipussin. Joo. Voisin oikeesti ostaa tän kotiinkin. Estrella, meidän pitää työskennellä yhdessä. Koska mä tykkään tosi paljon Estrellan sipseistä. Estrella on mun lemppari ero.
oikeesti jokainen solu mun kehossa on hekumoinut siitä asti, kun mä näin nää kaupoissa. Mm. Ja nyt pääsiäisen kolkuttaessa ovella. Vihdoin pääsee mussuttamaan munaa. Kyseessä on siis nää Dumlen ja pätkiksen makuiset töhnämunat. Töhnämuna on ällöttävin sana, mitä mä tiedän. Mut se kuvaa näitä hyvin, niin koska näissä on sisällä töhnää. Ja mä voin jo nyt sanoa, että mulla on hyvin korkeat odotukset näistä. Jos näin vastaa, niin ei kuulkaa, hyvä käy. Onpas kivat nää pakkaukset. Tässä on tämmönen Dumla-kuori ja pätkiskuori. Huomaatko sä, että Dumla ja pätkis on selvästi nyt Fazerin tän vuoden niinku tähtiä? Kyllä, ja se mua hämmentää se, että tässä tulee mukana kaksi lusikkaa, kun näitä on neljä. Eli onko se niinku silleen, että sun pitää syödä niinku kaksi? Et sä mukaan jakaisit noin neljä töhnämunaa. Aa. Mitä sä luulit? Mä ajattelin sitä, että luulisin, että tässä olisi neljä lusikkaa. Mä oon järkyttynyt, että tässä ylipäänsä on kaksi lusikkaa, koska mä oon syödä ite nää kaikki, josta on hyvää. Mä en purasta tätä. En mä mitään lusikkaa käytä. Herra Jumala, muna melkein tippu käsistä. Tää on tehnyt nää sivuttain. Mullakin. Oh my god. Oh my god. Mun on syynyt pistää jääkaappiin. Me olis vaihdan. Apua, missä se kuori on? Tää sulaa mun käsiin. Herranjumala, tää Dumle. Mä rakastan makeeta, mutta mä maistoin tän pienen nokareen ja mun makea on kiintiä. Täytty täysin. No, se voi johtua siitä, että me ollaan maisteltu nyt kohta 20 herkkua. Eikä jo. Mä oon pienessä shokkitilassa. Mä en tee mitä mä tekisin. Mitä ajatuksia pätkisi Dumle töhnämunat herättää sussa? Koska mun mieli on hyvin täynnä. Siis, nää on ehkä parhaat munat, mitä mä oon maistanut. Mä koen, että töhnämunan kuuluu, tiedätkö, olla semmonen överi, ällömakea. Sit kun sä otat sitä, tulee semmonen melkein niinku huono olo, kun sä syöt. Ja nää tekee sen. Mm. Siis nää on just semmosia, tiedätkö, super överi makeita. Mut silti toi suklaa on pehmeä, se vahto siellä sisällä on pehmeä. Ja mun mielestä näissä on ollut täydellinen toteutus, koska tää on tosi dumlemainen. Tää ei edes mun mielestä kaipaa, tiedätkö, sellaiset dumlet, että tahma. Joo, ei munkaan mielestä. Mun mielestä tässä töhnämunassa ei kuulu olla silleen. Ei niin. Mut jos te rakastatte Dumlaa, jos te rakastatte pätkistä, jos te rakastatte makeaa, niin tämä on se muna, mitä te tulette mustuttamaan. Nää täyttää teidät joka rööristä. Jos jotain munaa aikoo maistaa, niin se on tossa. Mä en usko, että mä tuon ostaa näitä, mutta näitä pätkis. Joo. Ne oli vähän raikkaampia. Mä ehkä tykkäsin itse jopa näistä enemmän. Joten sä voit syödä ne ja mä voin syödä nää. No, tää meni sitten hyvin. Niin meni. Mä annan näille 5/5 sen takia, että tää toteutus on niin täydellinen. Ja tää on niinku hyvin keksitty. Oh, mä annan kans 5/5. Ja mä en malta odottaa, että Fazer tekee geisha-töhnämunia. Mä toivon, että me nähdään se ensi vuonna. Tärkein on jätetty viimeiseksi. Eli täällä on kaksi uutuutta. Miten mä saan siihen esitellä? Ainoa termi, kun mä saan esitellä, mä mokasin. Sä esitellä mitään muuta? Eh. Just. Mitä mä oon selittänyt koko ajan vai yksin? Niin. Mä oon itseasiassa kunnon nyt äänikirjaa kuuntelemisesta. Mä voin liikata sen sulle. Mä vähän liikaa innostunut näillä videoilla. Täällä on kaksi uutuutta. Mm-hmm. Jim ja Lime. Limetti! Limettiiniä ja Jimiliini. Mä ja Janne rakastetaan jaffakeksejä. Ja aina kun tulee uusi jaffakeksi, te tiedätte, me rynnitään kauppaan ja maistetaan niitä molempia. Ja mun mielestä Jim ja Lime kuulostaa tosi hyviltä jaffakekseiltä. Niin kuulostaa. Tässä on niitä jo ennen ollut. Ja Lime on niin sopii täydellisesti kevääseen, kesään. Mm. Mä kuvittelen Jimin koostumusta. Mä voin kuvitella, että se sopii täydellisesti jaffakeksiin. Siis musta tuntui äsken tosi väärältä laittaa tämmönen kokonaisena suuhun. Niin tuntuu. Koska mä oon jotenkin tottunut aina, että tähän kuuluu, tästä kuuluu purassa. Mä oon tottunut syömään noin reunat, mutta mä oon kertomassa joka kerta. Mä oon just silleen, että älä nyt jaksa selittää sitä, mä haluan enää kertaakaan kuulla sitä. Mun MP on se, että Lime ehkä vähän hukku sinne suklaan alle. Mä en kunnolla maistanut sitä ja musta tuntuu, että joissain näissä jappamauissa on se vika, että se maku ei ole tarpeeksi voimakas, jolloin se hukkuu sinne keksin sisälle. Eikö maistunutkin vähän siltä perinteiseltä appelsiinia maistu keksiltä? Mulla tulee tosi paljon sen mieleen. Et se ei niinku niin selkeästi maistunut sitten Limeltä. Joten mä antaisin tolle ehkä silleen 3/5, koska tää ei oo pahaa. Kyllä. Mutta tää ei ollut mitenkään erityisen spessuvaa. Se oli hyvää. Toi pakkaus on kiva, mut just niinku Janne sanoi, se hukkuu sinne. Ei mitenkään erityinen. 3/5. Mutta! Siis tää oli täydellinen idea yhdistää tähän täydellinen toi Jim-patukka.
koska siinähän on hyvin samanlainen koostumus. Tää saa mut oikeesti 4/5, koska tää oli se mitä luvattiin. Ja mä uskon, että kaikki, jotka tykkää niistä patukoista, varmasti tykkää näistä jaffakekseistä. Mistä lähti yksi piste? Yksi piste lähti siitä, että toi Jim-patukka ei oo mun suosikkipatukka. Mä annan näille 5/5. Jim on mun lapsuus. Me aina välillä kauppareissuun saatiin valita yksi patukka. Ja mä tosi usein otin Jimin. Oikeesti? Joo. Mä tykkäsin Jimistä ja tosi monet valitti, kun siinä Fazerin patukkakalenterissa tuli aika monta Jim-patukkaa 2021 jouluna. Mä olin living, koska mä tykkään Jimistä tosi paljon. Ja mä sanoisin, että tää on oikeesti ehkä jopa sen tietkö kuningatarmaun jälkeen. Ja jos ei tietenkään lasketa originaalia appelsiinia, niin paras jaffakeksi, mikä on koskaan tehty, toi maistuu täysin siltä. Siis tää oli täydellinen idea. Se koostumuskin on ihan sama. Tää on aivan uskomattoman hyvä. 10+ kokeessa silleen, täydellisen myös voinut tehdä. Eli tämähän oli siis aivan täydellinen viimeinen herkku. Niin oli. Mä oon todella tyytyväinen tähän. Täältä herkkuja maisteluvideot ei varmaan jäänyt epäselväksi, että mun oma suosikki kaikkien yli oli nää uudet Super Crunch Sipsit. Oliks tää sunkin lempari? Joo, tää oli mun lempari myös. Tää oli kaikista paras. Joten tää on se mikä nousi esille. Mut pakko myös sanoa, että ei ollut mitään tietysti semmoista täydellistä pettymystä. Ei ollutkaan. Välillä saattaa olla herkkuja maisteluvideoita, missä kaikki on oksettavaa hirvitystä. Nyt oli kaikki aika hyvää. Niin oli. Joten ehkä kesästäkin tulee hyvä. Muistakaa pistää peukut pystyyn tälle videolle ja tilata mun kanava, jos te ette ole vielä tilannut. Nähdään ensi videossa. Se on moikka! Moi moi!